Eli enemmän mennään syvemmälle tähän videoon, niin mä haluaisin kertoa teille, että moni teistä on halunnut lähettää niinku NS-fanipostia, eli niinku semmosia pieniä kirjeitä vai niinku jotain pieniä paketteja tai jotain, niin siellä sitten mun feikki-osoite niin sanotusti, että se ei ole mun aito osoite, mutta se on sitten tulee diskissä, eli niin, eli te voitte sinne siihen osoitteeseen lähettää pieniä kirjeitä, joita jotakin asioita voitte vaan lähettää siihen, ja niin, ja se on sitten deskin ylimpänä linkkinä, mutta mä haluan tänne mun pikkuveliä, kato, kun me otetaan semmonen, että me reagoidaan niinku neljää räppiä, jotka on niinku tehty meille, ja me sitten katsotaan, mikä olisi niinku meidän lemppari, mutta nyt mä haluan Andreksen tänne, niin wow! Mistä sä tänne ilmestyi? En mä tiedä. Tosiaan, nyt me reagoidaan niihin parhaisiin räppeihin. Ja me sitten kerrotaan, mikä on meidän mielestä paras. Mutta ekanakin mä otan täältä mun puhelimeen. Ja etsitään se ensimmäinen. Eli tämä on niinku jo vanha, se Niklas Kristian. Niin se ensimmäinen räppi, jota mä oon ikinä löytänyt. Niin mä etin sen täältä ja soitetaan se. Kato, kun jotkut teistä ei varmaan kuullut sitä vielä. Niin tässä tulee. Eli nyt me laitetaan tämä laulu soimaan, eli anna pallaa! Hollow Vlogs Rap 2017 tähtellä lähtee. 2017! Allu Vlogs, oot hyvä tupa ja katon sun videoita. Oot ihan paras, toivottavasti et on varas. Mun rapitaidot on huonot, sori siit sanoo kuolot. Allu Vlogs on hyvä, videot on parhaita, Allu Vlogs on paras, liken sun videoista, Allu Vlogs oot paras, sano sun sanas. Oot ihan paras, tää räppi varmaan, oot loppuu pakkos. Eli niitä räppejä ei vissiin todennäköisesti ollutkaan kuin kolme, niitä ei ollut tehty. Jos te olette päässeet tähän sarjaan mukaan, niin tehkää semmosia. Ja tästä lähtee nyt Fubesin toinen versio tähän aitoon, joka soi äsken. Ja tästä se lähtee. Joo! Hallu Vuoksera. Mun kansimaski eli 10 kautta. Tää kakkonen. Tää lensi tästä. Oh god! Kyllä ainakaan Jonne videon me saatiin tanssia tuolla ympäri ämpäri, mutta ai että itikka pistää. Mutta tää oli aivan sairaan siistiä, että te teette oikeesti räppejä, niin kuin, jotka niin kuin liittyy muuhun tai niin kuin minulle omistettu. Ne on vaan sairaan siistiä, mutta 4000 tykkäystä, niin me tehdään ite räppi. Tai mä teen ite räppi. Niin 14, 14,
4000 tykkäystä, niin mä oikeesti teen itse räpiä. Toivottavasti tykkäätte siitä. Mutta tosiaan mulla on se Helsinki huomenna, nyt aika myöhä. Meillä on 6 herätys, joten mä en tiedä mistä me ollaan vielä näin myöhään ulkona. Mutta niin, toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Sano moro. Moro. Moro.